Mauri Kunnaksen Koiramäki-kirjat ovat herttaisia kuvauksia elämästä 1800-luvun Suomessa. Ne saavat minut toivomaan, että olisin itsekin elänyt noina vanhoina hyvinä aikoina. Voi, pääsisinpä vain heidän maailmaansa ja tapaamaan ruotiukkoa ja koko koplaa ja taistella. Ja se voi olla jopa mahdollista. Mauri Kunnaksen Koiramäki on viimein onnistuttu tiivistämään täydellisimpään luonnon muotoon. Munaan! Jos vain saamme vapautettua sen potentiaalienergian. Täydellistä. Vaatteet päälle. Uskomatonta! Olen todella täällä! Voi pulavuosien idylli! Viimeinkin voin itse kokea sen kaiken! Valehtelin teille silmät päästäni. En minä oikeasti tahdo elää tässä kamalassa paikassa. Matkani motiivit ovat tyystin toiset. Olen nähnyt tulevaisuuden ja tiedän, että yksi Koiramäen klaanin jäsenistä tulee olemaan avainasemassa suomalaisen perinneruuan klimppisopan synnyssä. Olen palannut menneeseen tukahduttaakseni taudin sen alkulähteillä, pelastaakseni miljoonien makuhermot, jotta Suomen kansa säästyisi kollektiiviselta häpeältä. Koiramäen Martan täytyy kuolla!